Kiekko-Vantaan Itä-seurakoordinaattori Ari-Pekka Muurimäki. Kiekko-Vantaan Itä on ottanut ison haasteen myydä 2000 unelma-arpaa. Miten aiotte tehdä sen? Myynti tapahtuu niin, että jokainen pelaaja ottaa kontolleen 5 arpaa myytäväksi ja 400 junioripelaajalle päästään 2000 arpaa. Tämä on unelma-arvan ensimmäinen kausi. Onko teillä aikaisemmin kokemusta tämän kaltaisesta varainhankinnasta? Näin suuresta tapahtumasta ei ole kokemusta, eli tämä on ensimmäinen kerta. Kun saatte tämä 2000 unelma-arpaa myytyä, se tietää 6000 euroa seuralle. Mihin seura aikoo 6000 euroa käyttää? Koulutuksiin ja vastaaviin tapahtumiin ja mitä seuraalla kuluja, heitetään niitä. Päivi Häikö, mikä on urheilun unelma-arpa? Urheilun unelma-arpa on urheiluseurojen uusi varainhankinnan keino. Se on ympärivuotinen mahdollisuus seuroille tehdä tuloa myymällä arpoja. Arpamyyjät ovat lähteneet liikkeelle eilen 15.10. Missä tällä hetkellä arpoja on myynnissä? Arpoja on myynnissä ympäri Suomen eri lajien urheiluseuroilla, eli ihmiset voivat tukea urheiluseuratoimintaa ostamalla arvan paikalliselta urheiluseuralta. Aikaisemmin arvoissa on ollut monta kertaa lyhyitä myyntikausia. Miten pitkä myyntikausi urheilun unelma-arvassa on? Myyntikausi on nyt pidempi, eli itse asiassa ympärivuotinen. Eli nyt käynnistyy syksy-talvikausi, joka päättyy huhtikuussa, ja sitten alkaa kesäkausi, eli urheilun unelma-arpa on ostettavissa aina. Päivi Häikö, mitä urheilun unelma-arvalla voi voittaa? Urheilun unelma-arvalla voi voittaa esimerkiksi auton, veneen tai matkoja. Ja se, mikä on uutta, niin eri voittoluokissa voi valita mieleisen palkinnon. Ja päätavaravoitto voi olla jopa 200 000 euron arvoinen. Ja lisäksi arvan ostaja voi kerryttää voittoa isommaksi voittotilillä.